isoin harmaa Opeli. On lokakuu ja sateinen keli, akkuhapon käry silmää kirvelee. Jossain leimahtaa Opel yskäisee, kaiva kännykkää ja soita taksi. Työnnä suohon jo se helvetin Opeli. Ohikulkijat katsovat tummissaan. Tervetuloa. Minä olen Opel Fixer ja tämä on Lasse Lehtinen. Voi perkele! Mä sanoin sen väärin. Eikö keitä kuulua? Ei mitään tää. Tervetuloa. Minä olen Lasse Lehtinen ja tämä on Opel Fixer. Luvassa on 4 tuntia täyttää tulitusta Opel Corsalla höystössä. Seuraavaksi näemme Opelin 3,5-tuntisen 450 000 kilometrin rasitustestin itsensä mestarimekaanikko Kinnulan suorittaa. Mitä tässä? Ralli keskeytyi. Kinnulle yhden! Mikä? Ettei sairaalinen, rinteekään Kinnula! Ei! Mitä nyt kävi käydä? On reaktori markkinoilla, minäkään. Viikon pois selkä jau. Jop. Istutetaan ajetaan. Nyt pinkäätään kovasti. Saatana! Joo, eiköhän se olis mainostauon paikka. Se on palannut. Maista uudet maut. Hernekeitto, viina, teline ja Johannes. Uhran Jyvässä Happy Hours. Minä lähden sinne, jatkakaa te dokumentin parissa. Opelin konekka on jopa niin kuumana, että keskellä on sijoitettu paistinpannu. Nam, munakokkelia. Pätityisille kerrottakoon, että kyseessä on Opelin penkkien rasitustesti. No niin, taas on penkit märkinä. Turpa kiinni, mursu.